Niin, hyvää huomenta ja tervetuloa tänne valtioneuvoston tiedotustilaan, PK-yritysbarometrin julkistustilaisuuteen. Ja tämä tilaisuus striimataan, eli huomenta ja tervetuloa kaikille myös siellä verkon äärellä tätä seuraaville. Minun nimeni on Mikko Koivumaa, olen työ- ja elinkeinoministeriön viestintäjohtaja ja toimin tämän tilaisuuden moderaattorina. Lyhyesti tilaisuuden juoksutuksesta. Meillä on täällä 4 puhujaa. Aluksi elinkeinoministeri Katri Kulmuni avaa tilaisuuden, minkä jälkeen Suomen yrittäjien ekonomisti Petri Malinen ja toimitusjohtaja Mikael Pentikäinen esittelevät tuloksia. Tämän jälkeen Juuso Heinilä, Finnveran liiketoimintajohtaja, avaa tuloksia rahoituksen kannalta. Ja yritetään päästä noin 9.30 sitten tästä tilaisuudesta pois, ja tähän sitten sisältyisi myös kysymys-vastausosio. Mutta aloitetaanpa. Ministeri Katri Kulmuni, olkaa hyvä. Oikein hyvää huomenta kaikille ja kiitoksia mahdollisuudesta tulla avaamaan tätä varsin tärkeän tutkimustuloksen PK-yritysbarometrin julkistamistilaisuutta. Kuten on ounasteltu ja kuten myös tämä barometri osoittaa, niin me nähdään, että maailmalla talouskasvu on hiipumassa ja myös Euroopassa talouden kasvulukemat eivät ole ollenkaan sellaisia, mitä Suomi tarvitsisi. Suomi on osa avointa taloutta ja sikäli kaikki ne vaihtelut ja signaalit, voimakkaat ja heikommat, mitä maailmalta tulee, on meille aivan keskeisiä. Maailman kauppa, teollisuustuotanto vaikuttaa hidastuvan. Epävarmuutta on toki myös muutoin, kauppakiistoja, brexittiä, rahoitusolojen kiristymistä. Ja tämä kaikki luo osaltaan epävarmuutta, josta pieni kansainvälisestä kaupasta, avotaloudesta elävä vientitalous ei voi hurrata. On varmasti niin, että tämmöisten isojen kansainvälisten kysymysten äärellä moni kotimainen yrittäjä, suomalainen kovaa työtä tekevä mies ja nainen miettii, että uskaltaako työllistää ja investoida. Siksi on tietenkin hirvittävän tärkeää, että kansallisesti pystytään tekemään vahvasti toimia sen suhteen, että vielä enemmän, kun tiedetään kansainvälinen tilanne, joka on hiipumaan päin talouden osalta, niin silloin meidän täytyy kansallisesti pystyä tekemään vahvoja toimia sen suhteen, että meillä työllisyys nousee ja yritteliäisyyden edellytykset paranevat. Koska tämä on tietenkin ainoa keino kansallisesti vahvistaa luottamusta talouteen, yrittäjyyteen ja kannustaa investointeihin. On erittäin vakavaa viesti, jos Suomessa ei uskalla kotimaiset yrittäjät investoida. Ja tällaisiakin signaaleja barometrissa vaikuttaa olevan. Niinpä on tietenkin tärkeää, että me pääsemme käsiksi kansallisesti niihin kansainvälisen kasvun mahdollisuuksiin ja luomme itse niitä entistä enemmän, kun vetoapua nyt ei vaikuta tulevan. Ja samalla tietenkin täytyy huolehtia siitä julkisen talouden tasapainosta, joka 2023 vuonna täytyisi olla balanssissa. On hyvin todennäköistä ja mahdollista, että me emme suinkaan ole vielä nähneet viimeisintä talouskriisiä, joten myös huonoihin aikoihin täytyy pystyä varautumaan. On välttämätöntä, että tästä orastavasta heikosta kansainvälisestä kehityksestä selvittäisiin kansallisilla toimilla, niin meidän täytyy pystyä luomaan lisää työn tarjontaa ja työn kysyntää, ja tämä on tietenkin edellytys myös hallituksen työllisyystavoitteen toteutumiselle. Se vaatii paitsi monipuolisia reformeja ja uudistusta, se vaatii laajaa yhteistyötä niin parlamentaarisesti liittyen vaikkapa sosiaaliturvan uudistamiseen, ja se vaatii myös sitä, että tehdään nopeita ja näppäriäkin toimia sillä, että työllisyys saadaan välittömästi myös ylöspäin liikkeelle. Myös kansainvälistä työvoimaa tämä maa tarvitsee ja sen helpottamista täytyy ehdottomasti edistää. Samalla on syytä jatkaa sitä linjaa, jossa normin purkua on tehty paitsi viime vaalikaudella. Sitä on syytä edistää edelleenkin ja voimallisesti lisätä ja edistää paikallista sopimista. Sitten on myös niin, että meidän työmarkkinajärjestelmän täytyy olla totta kai toimiva ja sen kaltainen, että se herättäisi laajaa ymmärrystä ja konsensusta erilaisissa ryhmissä. Ja ennen kaikkea olen huolissani niistä tilastoissa, joissa me huomataan, että suomalaiset ja ruotsalaiset firmat ei enää kasvakaan ollenkaan samaa tahtia. Meillä on suunnilleen sama määrä
pieniä 1-5 hengen firmoja, mutta sen jälkeen tapahtuu jotain. Joten kansainväliseen kasvuun kiinni pääseminen on erittäin keskeistä meidän yrityksille. Ja tämä on laaja viesti kaikille tässä maassa, että tämä täytyy pystyä Suomessa ratkaisemaan. Niinpä ajattelen, että paikallisen sopimisen lisääminen on tietenkin keskeinen kysymys sille, että miten meidän firmamme voisivat kansainvälistyä ja kasvaa, ja se on myös mitä keskeisimmässä määrin koko Suomen politiikkaa, koska meidän elinkeinoelämämme on varsin erilaista eri puolilla tässä maassa, ja siksi on hirvittävän tärkeää, että siellä pystytään paikallisesti sesonkien kausien mukaan tekemään niitä ratkaisuja, joilla yritykset ja työllisyys menestyy. Ja ajattelen kyllä, että moni ihminen nimenomaan siellä omalla kotiseudullaan on valmis tekemään kaiken sen eteen, että on myös tulevaisuudessa työtä. Niinpä ajattelen, että se, että paikallisen sopimisen edellytyksiä pystytään parantamaan, on mitä suurimmassa määrin myös alueellisen tasa-arvon kysymys. Näillä sanoilla tervetuloa tähän tilaisuuteen ja minä siirryn sitten seuraamaan tuohon etupenkkiin seuraavia puheenvuoroja. Kiitoksia. Kiitos ministeri. Ja nyt kutsuisin ekonomisti Petri Malisen Suomen Yrittäjistä vähän avaamaan näitä barometrin tuloksia. Petri, ole hyvä. Kiitos. Hyvää huomenta omasta puolestani. Tässä tosiaan nyt tarkastellaan lyhyesti näitä barometrin keskeisiä tuloksia, mutta kuten tuossa tosiaan tuli ilmi, niin barometrin tuloksethan ovat ihan kohtuulliset. Eli PK-yritykset sinänsä näkevät tilanteen haastavuuden, niin kuin kaikki muukin. Me nähdään tämä yleinen tilanne, mutta tämän niin kuin erityisen negatiivista tässä tilanteessa ei ole PK-yritysten näkökulmasta, vaan todellakin se kasvu nyt näyttäisi kuitenkin jatkuvan ihan hyvänä. Miten sitten PK-barometrista voidaan sanoa yleisesti ottaen ja siitä, että millä tavalla se on ennustanut tätä tulevaisuutta? Niin tässä näkyy suhdannenäkymät PK-barometrissa ja bruttokansantuotteen kasvuja, kuten näkyy, niin kyllä siinä selkeä korrelaatio on. Totta kai PK-yritykset ovat kotimarkkinayrityksiä, jolloin noi talouden kovimmat kääntöpisteet ovat vähän lievempiä siellä. Toinen merkittävä tekijä on tietysti se työllisyys. Uudet työpaikat on syntyneet pääsääntöisesti PK-yrityksiin viimeisellä tai tällä vuosituhannella. Ja kuten näkyy tuossakin, niin kyllä se pitkälti niin kuin näyttää samalla tavalla olevan, että PK-yritysten näkemykset indikoivat sitä, miten se työllisyys kehittyy. No, mennään sitten tämän kierroksen suhdannen näkymiin. Meillä oli tosiaan 6100 PK-yritystä, jotka vastasivat, kertovat näkymänsä. Ja kuten näkyy, niin vaikka laskua edellisestä kierroksesta on, niin samalla nähdään myös se, että se lasku on kääntymässä, eli se taittumassa se alamäki. Eli tässä selkeästi näkyy se, että kyllä PK-yritykset jatkossa uskoo siihen, että tilanne paranee siitä, mitä se ehkä oli puoli vuotta sitten, tai ne näkymät ovat nyt tästä eteenpäin hieman paremmat kuin puoli vuotta sitten. Totta kai siellä on toimialakohtaisia eroja ja on toimialoja, jossa se tilanteeseen sopeutuminen vaatii enemmän työtä kuin toisille. Yksi huolestuttava piirre ehkä siellä on tuo kaupan tilanne, jossa näyttää, että rakennemuutos edelleen jatkuu voimakkaana. No sitten jos katsotaan liikevaihtoa, liikevaihtoluvut osoittaa aika lailla sitä samaa, eli vaikka siellä on ollut laskua ja pientä laskua näkyy nytkin, niin selkeä taite tuossa laskusuunnassakin on kääntymässä, eli tilanne näyttäisi olevan tasaantumassa siellä. Eli se nopeimman kasvun kausi on ohi, mutta mitään niin kuin kriisitunnelmaa siellä ei näyttäisi olevan. Ja tämä tietysti näkyy siellä, miten ne työpaikat kehittyy. Eli positiivista tietysti on havaita, että edelleen PK-yritykset näkevät mahdollisuudeksi lisätä työpaikkoja. Huolestuttavaa tässä ehkä se on, että tämä on pikkasen alhaisempi. Meillä on yleensä ollut työpaikkojen lisääntyminen ollut pikkasen vahvempi ne odotukset, kuin on ollut yleinen suhdanneodotus. Nyt se kääntyi toisinpäin. Eli nyt se tilanne on haastavampi PK-yrityksessä. Tietysti se epävarmuus tässä toimintaympäristössä näkyy selkeästi siinä, ettei siinä määrin uskalleta ehkä lähteä työllistämään tässä tilanteessa. Siihen tarvitaan kyllä kannusteita lisää. Ja tässä tosiaan näkyy vielä kuvan muodossa se, että mihin ne uudet työpaikat ovat syntyneet. Mutta positiivistahan tässä tilanteessa on se, että PK-yritykset edelleen suurin osa niistä aikoo säilyttää
pysyvät työpaikat. Et meillä ei ole PK-kentässä sellaista painetta, kun on ehkä tässä ihan tälläkin viikolla kuultu suurten yritysten puolella, jossa on selkeästi painetta sopeuttaa työvoiman määrää. No sitten se ehkä huolestuttavin piirre tässä tuloksessa tällä kierroksella oli tämä investoinnit. Eli investoinnit jatkaa, ne on miinuksella ja ne jatkaa edelleen laskua. Eli yhä vähän harvempi yritys aikoo lisätä investointeja, huomattavasti useampi yritys aikoo vähentää investointeja. Tämä on tietysti huolestuttavaa siinä mielessä, että tässä suoraan vaikutetaan siihen, mikä on ne tulevien vuosien kasvun potentiaali. Eli jos ei me saada investointeja käyntiin, niin meillä tulevat vuodet tulee olemaan entistä vaikeampia, kun tälläkään hetkellä meidän kasvupotentiaali ei koko kansantalouden tasolla mitenkään hirvittävän suuri ole, me tiedetään se, vaan ne faktat, jotka siellä taustalla on, niin on tärkeää, että PK-yritykset lähtisivät investoimaan sillä tavalla, huolehtivat siitä omasta potentiaalistaan. No sitten jos katsotaan vähän sitä kehittymistä ja kansainvälistymistä, niin positiivista on se, että vaikka tässäkin on ollut laskua tässä innovoinnissa ja kehitystoimissa, niin erittäin suuri osa kuitenkin PK-yrityksistä huomattavasti enemmän lisää niitä investointeja tai innovointi-investointeja kuin vähentää niitä. Eli kyllä PK-yritykset haluaa kehittyä ja kasvaa. Ja tässä näkyy tämä myös nämä kasvuhakuisuuden määrä, joka sinänsä, sanotaan, että noin voimakkaasti kasvuhakuiset, jotka on kaikista tärkeimpiä työllistäjiä ja kasvajia, niiden määrä ei ole kasvanut, mutta ei se ole onneksi niin kuin vähentynytkään. Se ehkä ainut huolestuttava piirre täällä on, että meillä on tietynlainen trendinomainen kasvu noissa yrityksissä, joilla ei ole kasvuhaluja. Ja nyt olisi tärkeää tietysti saada ne kannusteet kuntoon, että kaikilla PK-yrityksillä olisi halu kasvaa. Et vaikka se ei ole mitenkään, ei tarvitse välttämättä olla erittäin voimakasta kasvuhakuista, toki sekin on toivottavaa, mutta jokainen huolehtisi siitä, että kasvaa vähintään sen verran, kun tämä yhteiskunta tai tämä kansantalous kasvaa. Että säilyttää sen oman asemansa, niin voi säilyttää myös ne työpaikat ja toivon mukaan tietysti lisätä niitä. No, yksi keskeinen keino kasvaa on kansainvälistyminen. Ja niin kuin näkyy, niin meillä on noin neljäsosa PK-yrityksistä on tavalla tai toisella kansainvälistyneitä. Ja niistä reilulla puolella se kansainvälistyminen on jo kohtuullisen suuri osa niin kuin sitä kokonaisliiketoimintaa tai liikevaihtoa. Ja tämähän on sinänsä tärkeä siinä mielessä, että kun PK-yritys on kansainvälistynyt, niin kun suhdanteet tulee, no tällä hetkellä meillä ehkä suhdanteen haasteet ovat kansainvälisillä markkinoilla, mutta tilanne voi vaihtua nopeastikin ja varsinkin jos toimii monilla markkinoilla tai useammilla markkinoilla, niin ne kehittyy hieman eri tahtisesti, jolloin tämä myös auttaa, kansainvälistymisen kautta tapahtuva kasvu auttaa siinä, että on niitä tukijalkoja paremmin. Siihen tietysti sillä sitten, että millä me saadaan nämä PK-yritykset kansainvälistymään, niin on tietysti iso merkitys niillä tukitoimilla, jotka meillä on, erilaisia aputoimia. Ja tässä nähdäänkin se, että meillähän on laaja kirjo näitä erilaisia palveluita, kuten Business Finland-palvelut tai meidän muut Team Finland-toimijat. Ja kuten tässä nähdään, niin niihin palveluihin lähtökohtaisesti ollaan tyytyväisiä. Haaste on sitten siinä, että kaikki PK-yritykset eivät osaa tai eivät löydä näitä palveluita, jotka sinänsä on todettu niiden PK-yritysten, jotka on käyttäneet niin hyvinkin laadukkaiksi. No jos sitten lyhyesti vielä toimintaympäristöstä. Rahoitustilannehan on yksi keskeinen asia toimintaympäristössä, mutta kuten nähdään, niin rahoitustilanne on tietyllä tavalla tasaantunut siitä, mitä se oli muutama vuosi sitten. Eli meillä on yhä isompi osa niitä yrityksiä, jotka sanoo, että rahoitustilanne ei ole oleellisesti vaikeutunut. Kuitenkin samaan aikaan huomataan sellainen pieni muutos tuolla niiden yritysten joukossa, jotka ovat viime aikoina kokeneet sen, että rahoitustilanteessa on ollut haasteita. Ja tämä saattaa tietysti kertoa, tai tämä kertoo ennen kaikkea siitä, että ne yritykset, jotka haluavat kasvaa, niillä on niitä haasteita rahoituksessa. Toinen asia on sitten se, että millä tavalla tämä rahoituskenttä on muuttunut. On tärkeää, että meillä on tullut pankkirahoituksen oheen muitakin markkinarahoituslähteitä. Mutta se, mikä meitä hieman huolestuttaa, on se, että ensisijainen markkinarahoituslähde pankkien tai näiden erilaisten rahoitusyhtiöiden jälkeen on ilmestynyt tuo pikaluottolaitokset. Eli se ei tietenkään ole ehkä se toivottavin ratkaisu, että jos ne pikaluottolaitokset ovat se toimija, johon yritykset joutuvat sitä rahoitusta hakiessaan kääntymään, sitten kun ei ne muualta saa sitä.
Toki onneksi määrä on toistaiseksi pieni, mutta kuten nähdään tuossa, niin se on noista niin sanotusta uusista markkinarahoituslähteistä kuitenkin suurin selkeästi. No, kuten aikaisemminkin jo todettiin, niin yritykset kehittävät itseään ja haluavat kehittyä paremmin, ja siellä näkyy selkeästi, että uudistutaan. Siitä huolimatta, että tilanne on aika haastava, niin yritykset tekevät vahvasti uudistumistoimia, myös noita investointeja, jotka vaikka kokonaismäärä niissä on laskussa, niin aika moni yritys, tai ennen kaikkea niitä toimia tehdään, eli investoidaan sinne, investoidaan koneisiin, laitteisiin, investoidaan henkilökuntaan. Eli siinä mielessä PK-yritykset pyrkivät huolehtimaan sitä kilpailukyvystään. Ja yksi tietysti lähde, missä sitä kilpailukykyä haetaan, on myös tämä digitalisaatio. Eli siellä meillä tietysti on vielä töitä tehtävänä paljon PK-kentässä, mutta kuten nähdään, niin kyllä meillä askel askeleelta kuitenkin tullaan siellä ylöspäin. Niin kun, että totta kai on vielä näiden datapuolen varsinaisesti niin kun oikeastaan sen datan käytön potentiaali on hyödyntämättä PK-yrityksissä, mutta siinäkin on ensimmäiset lähtijät olleet liikkeellä jo. No sitten meillä kysyttiin tällä kierroksella vielä tuota työehtosopimuksien toimivuutta. Eli millä tavalla PK-yritykset näkevät työehtosopimusten toimivuuden. Tulokset ei sinänsä ole mitenkään yllättäviä. Tämän tyyppisiä tuloksia me ollaan saatu muissakin tutkimuksissa, mutta sitten jos me katsotaan tätä vähän tarkemmin, tätä vastaajajoukkoa, sieltä hajotetaan sitä, niin työehtosopimusten toimimattomuus korostuu niissä yrityksissä enemmän, jotka ovat enemmän kasvavia. Eli silloin kun halutaan kasvaa, niin silloin törmätään niihin haasteisiin työehtosopimuksissa. Ja lisäksi sitten huomataan, että kuten tässä tulokset näyttää, niin aika paljon koetaan sellaisia selkeitä niin kuin, kehittämistarpeita työehtosopimuksista, ennen kaikkea tuota paikallista sopimista, joka ministerikin puheessa nousi esiin, niin se todetaan, että se olisi keino sille, että voitaisiin paremmin niin kuin kasvaa, paremmin ottaa huomioon se, että yritykset ovat jokainen kuitenkin yksilönsä ja kohtaavat erilaisen tilanteen, vaikka ehkä me kansantalouden tasolla katsotaan helposti, että se on yhtä ja samaa massaa, mutta jokainen yritys kohtaa aika lailla erilaisen markkinan. Ja sitten vielä, jos lyhyesti katsotaan tähän loppuun sitä alueellista tulosta, niin tässä nähdään selkeästi, että kyllähän meillä Suomessa niin kun alueet poikkeavat jossain määrin toisessa. Mukavaa toki on havaita, että ei täällä ihan hirvittävän suuria tällä hetkellä niin kun poikkeamia ole, mutta on meillä selkeitä haasteita tuolla Kainuussa ja Etelä-Pohjanmaalla. Toisaalta edelleenkin näyttää, että Lapissa menee oikein hyvin, samoin kuin ehkä tuossa Hämeessä. Ja tietysti nämä kasvukeskukset perinteisesti täällä Etelä-Suomessa sitten ovat, mutta positiivista on erityisesti se, että nähdään selkeästi, että muuallakin Suomessa on vahva usko niin kuin tulevaan. Kiitoksia. Kiitos Petri, ja nyt kutsuisin Mikael Pentikäisenä tämän kommenttipuheenvuoronsa. Ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa ministeri. En kertaa tuloksia, nostan muutaman näkökohdan tästä tutkimuksesta esille. Tämä barometri hyvin osoittaa, että tämmöistä niin kuin välitöntä kriisitunnelmaa PK-kentässä ei ole, mutta niin kuin ministerikin sanoi, niin moni pohtii epävarmuuden sumussa, uskallanko työllistää ja investoida. Ja siksi on odotettu, että työllisyys ei ole enää viime aikoina vahvistunut. Tässä tilanteessa täällä valtioneuvoston linnan sisäpihalla on syytä esittää PK-yritysten näkökulmasta muutama pyyntö ja toivomus. Ensiksi se, että olisi tärkeää varautua ajoissa tulevaan taloussokkiin, vaikka sellainen ei nyt ole käsillä. Ja sen takia julkinen talous pitää saada tasapainoon, ja tässä tilanteessa holtiton julkisten menojen lisääminen olisi vastuutonta. Toiseksi me tarvitaan toimia, jotka lisäävät työn tarjontaa ja kysyntää, niin kuin tässä ministerikin hyvin totesi. Pitää olla rohkeutta uudistaa työttömyys- ja sosiaaliturvaa sekä avata ovia ulkomaiselle työvoimalle. Ja erityisen tärkeää on lisätä työelämän sääntelyn joustavuutta ja paikallista sopimista. Tämä osalta on asetettu työryhmiä, jossa me ollaan myöskin mukana, mutta valitettavasti täytyy sanoa, että merkkejä tämmöisten vaikuttavien reformien etenemisestä en havaitse, ehkä enemmän päinvastoin. Kuten Petri sanoi tuossa, tässä PK-barometrissa kysyttiin tällä kertaa myös työmarkkinajärjestelmän toimivuudesta. Ja yli kolmannes yrityksistä sanoi, ettei se toimi hyvin tai lainkaan. Ja tyytymättömimpiä ovat ne harvat
voimakkaasti kasvuhakuiset yritykset, joita Suomi palavasti tarvitsee. Toivon, että tämä viesti, yritysten viesti kuullaan tässä korttelissa ja työmarkkinajärjestöissä ja tehdään niin lainsäädännössä kuin työehtosopimuksessa rakenteellisia uudistuksia, jotka lisäävät työpaikoilla sopimisen liikkumatilaa ja mahdollistavat sen, että yrittäjät ja työntekijät voivat yhdessä sopien rakentaa oman yrityksensä menestyksen tien. Huomasin, että ministeri otti esille tässä tämän paikallisen sopimisen ikään kuin aluepoliittisen näkökulman, ja se on tärkeä näkökulma. Rohkenen sanoa, että paikallisen sopimisen lisääminen olisi myös tehokasta aluepolitiikkaa, koska se helpottaisi yritysten menestymistä eri puolilla Suomea ja mahdollistaisi sen, että voitaisiin löytää juuri se ratkaisu, joka siihen yritykseen sopii. Kolmanneksi totean sen, että työmarkkinoilla tarvitaan työehtosopimusneuvotteluissa nyt suurta malttia. Julkisesta puheesta päätellen tästä on paikoin pulaa, mikä on huolestuttavaa. Lopuksi totean, että hallitusohjelman kulmakivi, työllisyysasteen nostaminen 75% on oikea tavoite. Tuemme sitä voimakkaasti. Sen saavuttaminen on olennaista julkisen talouden kestävyyden vuoksi. Se on haastava, mutta se on myöskin mahdollinen tavoite. Se ei toteudu itsestään, eivätkä ne toimet, joita nyt budjettiriiheen näistä työllisyysryhmistä tulee, riitä alkua pidemmälle. Kiitos. Kiitos Mikael Pentikäinen. Ja nyt kutsuisin Finnveran liiketoimintajohtaja Juuso Heinilän avaamaan näitä tuloksia rahoituksen näkökulmasta. Arvoisa ministeri, hyvät kuulijat, avaan lyhyesti rahoitusmarkkinan tilannetta, erityisesti PK-yritysten näkökulmasta. Aloitan toteamalla, että vaikuttaisi siltä, että rahoitusta hakevien yritysten määrä on lievässä laskussa. Tämä on sinänsä tyypillinen ilmiö silloin, kun ollaan eräänlaisessa suhdannekäännekohdassa, eli kun ne kaikista voimakkaimmat kasvusuunnitelmat leikkaantuu ja investointien suhteen ollaan aavistuksen varovaisempia, niin on ymmärrettävää, että myös rahoituksen tarve useissa yrityksissä hieman pienenee. Erityisesti rahoitusta tarvitaan silloin, kun kasvetaan voimakkaasti. Ja tässä näkyy hyvin se, että nimenomaan voimakkaasti kasvuhakuisilla yrityksillä rahoituksen tarve on jatkuva. Tämä sinänsä johtuu ihan luonnollisesta ilmiöstä, eli siitä, kun kasvu on voimakasta, niin usein kustannukset tulevat etupainotteisesti ja tuotot tulevat sitten hieman myöhemmin. Kustannukset ovat esimerkiksi etupainotteisesti tehtäviä investointeja, rekrytointeja, markkinointipanostuksia, ja tuotot tulevat sitten vasta, kun niistä alkaa tulla tulosta. Tämä synnyttää rahoitustarpeen, ja koska kasvuhakuisten ja kasvuyritysten merkitys talouden ja yhteiskunnan uudistumisessa ja työllisyydessä on niin merkittävä, niin olisi erittäin tärkeää, että nämä yritykset myös löytäisivät rahoituksen näihin suunnitelmiin. Kokonaisuutena, jos arvioi PK-yritysten rahoituksen saatavuutta Suomessa, niin ollaan kokonaisuutena varsin hyvällä tasolla. Niiden yritysten osuus, jotka ovat hakeneet rahoitusta, mutta eivät ole sitä saaneet, on varsin pieni. Myös erilaisissa eurooppalaisissa vertailuissa suomalainen rahoitusmarkkina on yksi parhaiten toimivista myös PK-yritysten näkökulmista. Siitä huolimatta on tiettyjä yritysryhmiä, mistä meidän on syytä olla erityisen tarkkoja. Tässä mainittiin juuri kasvuhakuiset yritykset ja niiden haasteet. Se on aivan keskeinen yritysryhmä. Myös alueellisesti on erittäin tärkeää, että yritykset eri puolilla Suomea riippumatta sijainnista saavat hyville liiketoimintasuunnitelmilleen rahoituksen. Ja tietyllä tavalla näemmekin rahoitusmarkkinassa semmoista pientä eriytymistä, että ehkä liittyen tähän suhdannekäänteeseen, ennen kaikkea liittyen pankkisääntelyn kehitykseen, pankit valikoivat entistä tarkemmin ne yritykset, joita he ovat rahoittamassa. Ja mikäli esimerkiksi yritys on pieni ja sen luottoluokitusreittaus ei ole paras mahdollinen, niin varsinkin vakuusvaatimukset kiristyvät hyvin tiukoiksi. Ja näitä meidän täytyy yhdessä olla ratkomassa. Ja siellä näen myös Finnveran roolin aivan keskeisenä. Kasvuhakuisille yrityksille tosiaan rahoitus on yksi niistä keskeisistä rajoittavista tekijöistä, jotka vaikuttavat yrityksen kykyyn toteuttaa niitä suunnitelmia, joita heillä kasvuun ja investointeihin on. Siellä, jos katsotaan, että yrityksistä melkein puolet
nostaa 1/3 pahimmasta kehittämisen esteestä rahoituksen, niin tulos ei ole tyydyttävällä tasolla, vaan kyllä tänne nimenomaisesti haluttaisiin löytää ja olla löydettykin lisää ratkaisuja niin, että nimenomaan nämä yritykset kykenisivät löytämään rahoitusta. Vaikka rahoitusmarkkina siis kokonaisuutena toimii kansainvälisestikin verraten erittäin hyvin, näissä tietyissä ryhmissä meidän täytyy onnistua, aivan kuten ministerikin totesi, niin koska kansainvälinen veto ei välttämättä, ei todennäköisesti seuraavina vuosina ole yhtä vahvaa kuin edellisinä vuosina, meidän kotimaisten toimien merkitys korostuu. Mikä siellä sitten taustalla on se tekijä, joka tätä rahoituksen saatavuutta heikentää, niin tunnistettavista esteistä vakuusvaatimukset ja vakuuspuutteet nousevat kaikista keskeisimmäksi. Se näkyy niin kansainvälistyvissä yrityksissä voimakkaasti kuin kasvuhakuisissa yrityksissä voimakkaasti. Se näkyy myös maantieteellisesti niin, että mitä kauemmaksi suurimmista kaupungeista mennään, sitä haastavammassa tilanteessa yritykset näiden vakuuksien löytämisen osalta ovat. Finnvera toi tässä kuussa uutena ratkaisuna rahoitusmarkkinoille PK-takauksen, joka on 80% takaus ilman vastavakuuksia. Nimenomaan se erityisesti on kohdennettu sinne pieniin kasvuhakuisiin yrityksiin. Tässä on yhteistyö Euroopan investointirahaston ja COSME-ohjelman kanssa, joka mahdollistaa meille tosiaan 80% takauksen ilman vastavakuutta. Se on pienehköihin hankkeisiin, eli maksimissaan 150 000 € hankkeisiin, mutta niillä on aivan keskeinen merkitys nimenomaan pienten kasvuhakuisten yritysten kyvyssä kasvaa, uudistua ja palkata mahdollisesti se yksi lisähenkilö esimerkiksi. Viimeisenä teemana nostan viennin rahoitusosaamisen ja riskienhallinnan lisäämisen, koska se on selvästi edelleen tarpeen. Me olemme useilla tutkimuksilla Finnverassa selvittäneet sitä, millä tavalla suomalaiset PK-yritykset hyödyntävät erilaisia viennin rahoitusratkaisuja. Ja valitettavasti suomalaiset PK-yritykset hyödyntävät ja hallitsevat ne varsin huonosti. Kysymyshän on siitä, että viennin rahoitusratkaisujen kautta yrityksen on mahdollista samanaikaisesti saada enemmän kauppaa, koska pystyy järjestämään ostajalle rahoituksen ja kuitenkin suojautua niiltä riskeiltä, mitä liittyy siihen, jos ostaja joutuisi maksukyvyttömäksi. Erityisesti tämä jälkimmäinen, eli riski, joka liittyy ostajan maksukyvyttömyyteen, korostuu tällaisessa epävarmassa suhdannetilanteessa. Me tiedämme, että riski siitä, että joku PK-yrityksen kansainvälisistä ostajista ajautuu vaikeuksiin, kasvaa, kun talouden epävarmuus kasvaa. PK-yrityksen näkökulmasta esimerkiksi yhden ison vientikaupan epäonnistuminen siten, että ostaja ei pystykään maksamaan, voi olla koko yrityksen tulevaisuuden kannalta aivan ratkaiseva asia. Tästä syystä me haluamme Finnverassa yhdessä kaikkien kumppaneiden kanssa, Keskuskauppakamarin, Suomen yrittäjien, yksityisten viennin rahoittajien, pankkien kanssa parantaa PK-yritysten osaamista ja me järjestämme eri puolilla Suomea koulutuksia, tilaisuuksia, jossa pyrimme kertomaan niistä vaihtoehdoista yrityksille, joita heillä on käytössään, kun he järjestävät ostajille maksuaikaa ja suojautuvat itse viennin riskeiltä. Tässä tilanteessa me tarvitsemme jokaisen vientikaupan, joka vain on saatavilla. Meidän on silti syytä rahoitusjärjestely suojautua niistä niin, että riskit eivät kasva PK-yrityksille liian suureksi. Kiitoksia minun puolestani. Kiitos Juuso ja nyt on aikaa kysymyksille, jos sellaisia on. Onko puhujilta kysyttävää? Siellä olisi yksi. Kerrotko ensin vaikka, kuka olet ja keneltä haluaisit kysyä? Joo, ja jos saan pyytää, että toistatko kysymyksen mikkiin, niin kuuluu striiminkin päähän, mutta Mikael Pentikäinen, jos tulet tänne eteen, niin hyvä. Eli Suomen yrittäjän viestinnästä Pauli Reikainen. Kysyisin Mikael Pentikäistä, miten tämä Li Anderssonin eilinen ilmoitus tästä opetushallituksen johtokunnan nimityksestä ja yrittäjien jättämisestä pois, kenties siitä, niin millaisia mietteitä se on aiheuttanut? Joo, tämähän on aiheuttanut yrittäjäkentässä jonkun verran kalapalikkia, ja mulle ja varmaan myöskin puheenjohtajalle on tullut siitä palautetta, ja tämä on kyllä harmillinen asia, se ei kyllä liity tähän PK-baroon ollenkaan, mutta ihan hyvä asia, kun kysyit. Silloin kun hallitusohjelma julkistettiin, niin mehän arvioitiin näin, että yrittäjäjärjestössä, että hallitusohjelma on pelättyä parempi, mutta täytyy sanoa tänä päivänä, että
hallituksen tekemistä on sitten arvioinut, niin välillä on tullut sellainen ajatus mieleen, että politiikka on kuitenkin niin kuin pelättyä pahempaa. Se on pari asiaa, jotka niin kuin mietityttää. Yksi on se, että lisätäänkö näitä valtion menoja nyt pikkusen liian holtittomasti. Toinen on se, että saadaanko niitä työmarkkinauudistuksia. Aikaiseksi olin hyvin iloinen siitä, että ministeri vahvasti liputti niiden puolesta. Kolmas on tämä omistajapolitiikka, että kyllä minusta on vähän huolestuttavaa, että valtioneuvoston linnasta ruvetaan yksittäisen valtionyhtiön työehtosopimusneuvotteluita johtamaan. Ja sitten neljäs on tämä nyt toinen asia, mikä opetus- ja kulttuuriministeriön osalta on tullut. Et ensiksi oli se, että meidät jätettiin sivuun tästä jatkuvan oppimisen työryhmästä. Me ollaan erittäin hyvin näissä TEMin työryhmissä mukana, mutta ei tultu siihen mukaan. Ja nyt olisi tämä pudottaminen pois tästä opetushallituksen johtokunnasta. Nämä ovat viestejä siitä, että ei ymmärretä sitä, mikä on PK-yritysten merkitys työllistäjänä. Ja sitten toisaalta ei ymmärretä, mikä valtava osaamisen lisäämisen tarve suomalaisessa PK-yrityksessä on, mihin tässä äskenkin hyvin viitattiin barometrin kautta. Ja myöskin sitten se, että mikä merkitys PK-yrityksellä on siinä, että me saadaan ne nuoret ja aikuiset, jotka on työelämän ulkopuolella vailla toisen asteen tutkintoa, niin kuin työelämän kautta koulutettua sillä tavalla, että he pystyisivät työllistymään tähän yhteiskuntaan. Nämä on selviä viestejä, että tämä ymmärrys ei ole mennyt perille. Ja tietysti meidän pitää vähän katsoa peiliin, että miten me ei ole saatu sitä tuonne opetus- ja kulttuuriministeriöön riittävästi viestitty. Kiitos. Onko vielä kysymyksiä? Siellä olisi yksi kysymys vielä. Eli joo, Pauli Rönikainen vielä. Kysyisin ministeriltä Katri Kulmunilta tästä, että miten tätä paikallista sopimista pyritään jatkossa edistämään? Kiitoksia kysymyksestä. Työllisyysministerin alla, työllisyyselinkeinoministeriössä tai on työllisyyden ministerityöryhmä ja siellä on 7 eri työryhmää ja näistä yksi on paikallisen sopimisen työryhmä, jota vetää sitten valtiosihteeri Raimo Luoma valtioneuvoston kansliasta. Ja on tietenkin aivan keskeistä, että siinä ryhmässä yhdessä yrittäjäjärjestön kanssa päästään hyvään lopputulemaan ja löydetään niitä keinoja, kuinka edistää paikallista sopimista. Toki hallituksella myös itsellään on jo ennen kuin tämä työryhmätyö valmistuu, niin tärkeää pystyä sitten nostamaan budjettiriihessä työllisyystoimia eteenpäin ja on aivan selvää, että joustavuutta tarvitaan lisää, että pystytään vastaamaan niihin modernin työelämän haasteisiin. Kiitos. Onko vielä kysymyksiä? Jos ei, niin kiitän puhujia, kiitän tilaisuutta paikan päällä ja verkon välityksellä seuranneita ja tilaisuus on päättynyt.